Nyt tsekataan, mitä haasteita meidän haastelaatikkoon on tullut. Nelisormi järjestelmällä tuolta. Kumpi kantaa pitempään jäähilen juomaa pään päällä? No helppo, minä tietenkin. Sä teit tollasen noin ovelaan, että sä ette veli sen jalan tuolta. Miks sä tuut siihen samaan aikaan? Sä tulit sama! Kato! Voittaa! Tää pään muoto on tehty kantamaan jäähilen juomia. Kommentoi kumpi tän vei, Jarpi vai Veikäläinen. Ja kommentoijien kesken arvotaan 3 kuukauden kausikortti Dudesonit Parkkiin. Tää on hyvä miksi tää.